huomaatteko te virus mitään erikoista? Silikonihan on paljon herättänyt keskustelua puolesta ja vastaan. Mutta niinhän se on joka asiassa, että etut ja haittapuolet täytyy punnita hyvin hyvin tarkkaan. 6 desiä. Minä sanoin niille, että pankaa kerralla tankki täyteen. Työsuhdesilikonithan voi vähentää verotuksessa. Ja lavakarismahan mulla on noussut ihan toiseen potenssiin. Ja sitten jos keikkamatkalla jää auto tien varteen, niin apua kyllä löytyy. Kas, kun minä Leevin kärryä huomannut. Onpas meillä jääkaapissa täyttä. No. Silikoneissa on se hyvä puoli, että ne ei tunne mitään. Oho, täytyy vaihtaa vaatteet. Anta, ei mulla ole yhtään semmoista vaatetta, mihin nää mahtuisi. Täällä voi säilyttää kaikenlaista. Ostettavaa. Rintsikat, topit, paidat, puserot, takit. Niin ja kaikki esiintymisasut. Mut onhan nää. Herjumala, mihin ne hävisi?